Hei, voidaan kysyä muutama kysymys? Joo, kysykää vaan. Kuka sä oot? Mä oon Lotta Lehtikari. Ja mitä sä täällä teet? Jaa, se on hyvä kysymys. Eikö mä oon siis näyttelemässä Uusi päivä -sarjassa. Ketä sä näyttelet Uudessa päivässä? Maija Helmistä. Kerro vähän Maijasta. Onko se samanlainen kuin sä? No, on ja ei, mutta siis Maija on siis 3 lapsen äiti, yksinhuoltaja, että se sen ex-mies on kuollut, että se on tämmöinen totaali yksinhuoltaja, että ei ole niinku apuja ja tekee 3 eri duunia, eli tekee tosi paljon töitä, on tosi täydet päivät. Mulle ei ole ihan noin täydet, kun Maijalle ei ole 3 duunia. No miten sä päädyit Uuteen päivään? No itse asiassa ihan niin, että mulle soitettiin ja kysyttiin, että haluanko lähteä mukaan. No miten sä päädyit näyttelijäksi? Näyttelijäksi ylipäätään. Oho, no se onkin pidempi tarina. Niin, että mä tein nuorisoteatteria. Aloitin 14-vuotiaana ja koko teiniään tein. Kouvolassa tehtiin nuorisoteatteria ja sitten oikeastaan se haave alkoi siellä sitten elää niin kuin jo, että mä ajattelin, että ei musta varmaan oo, että en mä ole tarpeeksi hyvä. Ja lukionkin mä sitä niin kuin salaa oikeastaan. Se oli oikeastaan pitkään näin, että se oli semmoinen salainen haave. Ja harrastin. Ja sitten oli vuoden myös kyllä kansanopistossa lukion jälkeen. Ja se oli se vuosi, että mä niin jotenkin päätin, että sen aikana mä mietin ja päätän sen, että aionko hakea teatterikouluun. Ja sitten mä hain niin, että mä en kertonut siis kellekään. En siis kotonakaan vanhemmille, enkä kellekään. Mä salaa hain teatterikouluun. Ja sitten vasta kun tulokset tuli, niin No missä kaikkialla sä oot näytellyt tänne? Hyvin erilaisia, sekä TV-tä, elokuvaa että teatteria. Et ainoa mistä semmoinen pysyvämpi paikka on ollut toi teatteri Takomo, missä mä olin 10 vuotta ja mä olin siinä myös niinku hallituksen puheenjohtajana ja myös päättämässä niinku ohjelmistosta ja muuta. Niin se on ollut semmoinen kotiteatterista teatteri Takomo, mutta muuten niin siis Helsingin teatterit melkein kaikki on käynyt kyllä läpi ja sitten erilaisia TV-tuotantoja. On paljon. Millainen olisi sun unelmarooli Maijan lisäksi tietty? Ehkä se voisi olla, olen joskus ajatellut jotain sellaista dekkaria tai jotain niin kuin action-juttuakin, kun mä oon näyttänyt taistelua myös opiskellut Lontoossa aikanaan ja mä kiinnostaa se, että naiset aika harvoin pääsee edes miekkailemaan missään rooleissa, niin sitten semmoinen joku väkivaltarooli, jos olisi jotain aseita ja miekkailua, niin voisi olla aika hauskaa. Ja ehkä pahaa voisi näytellä, se on kai aina hauskaa. Mikä sun lempiruoka on? Blinit itse asiassa. Joo. No mitä sä nyt syöt? No nää on jotain kasviskikkeräpiiviä. Miten sä opettelet sun vuorosanat? Ihan opettelemalla, mutta niin yleensä mä kyllä edellisiltana luen ne. Ja sitten mä kertaan, jos mä tuun junalla, niin junassa. Tai sitten maskissa tai siinä just ennen kuin mennään studioon tai sitten tänne ulos tai mihin nyt ikinä. Onko toi muuten kahvia vai teetä? Tämä on muuten teetä, mutta juomaan kahviakin kyllä. Kuinka pitkiä työpäiviä sulla on? No tänään, jos nyt laskee, niin jos otetaan matkojen kanssa Helsinkiin, niin 14 tuntia. Mutta ei ne ole aina niin pitkiä. Sitten voi olla puolikkaitakin päiviä, mutta tietysti jos Helsingistä tai kun tulee, niin niistä tulee aika pitkiä. Entä kuka sun lempihahmo on Uudesta päivästä? Jaa. Niin. No ehkä tää liittyy nyt ihan söpöysaspektiin, niin Aava, koska tää onko mä vähän jäävi, kun mä oon fiktioäiti, mutta Aava on niin sulonen, eikä kellä ole kyllä sellaista ääntä kuin Aavalla. Et se on jotenkin siinä aina sulaa Aavan kanssa näytelmissä. Hei, vielä yksi kysymys. Tuleeko terosteemaista pari? Sitä mä en teille kerro. Hei, turha yrittää. No niin, ajautukaa, menkää koteihin.